Rauhaa kaikille. Rauhaa. Suurta Jumala armoa, että saa olla uskossa Jeesukseen ja hänen verensä on puhdistanut kaiken entisen pois ja saanut kokea anteeksi antamuksen ja hänen rakkautensa. Ja tahdon kertoa siitä omalta osaltani, mitä Jeesus on minullekin tehnyt ja eikä me haluta sillä menneisyllä kerskata millään nimellä, vaan haluamme korottaa sille Jeesuksen veren suuruutta ja sitä voimaa, joka voi puhdistaa lunta valkeammaksi. Kiitos Jumalalle. Vaajakoskella minäkin olen asunut pienen ikäni ja siellä kasvanut köyhässä kodissa, jossa isäukko kanssa käytti paljon viinaa ja siitä saatiin perhe kärsiä sitten köyhyydessä ja isän väkivaltaisuuden takia niin juosta naapureihin nukkumaan öitä ja ettei kerennyt vaatteita päälle temmata talvellakaan. Ja niin sitten minunkin elämäni nuorena poikana jo 7-vuotiaana ensimmäisen känni otin, varasti viinaa ja sammuin siitä. Ja se oli niin kuin semmoinen lähtölaukaus sille tulevalle juoma-ajalle ja sille tavalle, millä lailla minä tulen käyttää viinaa. Olin ujo kaveri ja semmoinen sulkeutunut ja mulla oli vihaa yhteiskuntaa kohtaan ja semmoinen viha onnistuneita perheitä kohtaan ja onnistuneita ihmisiä kohtaan, koska meillä kotona oli aika köyhää ja ei ollut semmoista rakkautta ja onnea, mitä näki muissa. Katkeruus kalvoi sisintäni ja nuorena poikana paljon tappeli ja aina oli väkivaltainen käyttäytymiseltäni ja kun viinaa otin, niin aina oli sen mukin pohjassa ärrä ja se oli sitä rähinäviinaa monesti minun elämässäni. Nuoruudessa tulin poliisien tutuksi ja monia selkkauksia sattui jo silloin ja ajattelin, että minä rauhoitun, jos mä löydän vaimon tai ja saan perustaa perheeni. 16-vuotiaana menin suklaatehtaalle Pandalle töihin ja näytti siltä osin, että kaikki oli hyvin, mutta ne tilit tahtoi mennä sitten viinaan ja sitten siitä työstäkin rupesi tulemaan silleen, että viina ansaitsemiseen ja kaikkeen tähän meni ne rahat. Ja mainetta sitten nyrkeillä rupesin takomaan ja sitten se kova pojan rooli, niin se tuntui niin kuin sopivalta. Niin sitten kuitenkin kävi niin, että vaimon kanssa, joka nykyisin on vaimo kanssa, niin rupesin seurustelemaan sitten ja meille syntyi armeijassa poika, jonka jälkeen meni avioon. Ja minä ajattelin, että nyt on se tärkeä elämässä löydetty, jolloin hyvä pohja rakentaa elämään ja perhe ja talo ja kaikki oli tulevaisuuden suunnitelmissa. Että nyt tulee hyvää ja minä rauhoitun ja minusta tulee kunnon kansalainen ja tämä elämä saa jäädä. Mutta se oli merkillinen asia, kun armeijan jälkeen tulin kotiin ja minun valtasi merkillinen levottomuus. Minä en jaksanut olla kotona ja juoma kierteelle heti lähin siitä ja pari viikkoa oli ihan muualla heti armeijan jälkeen ja join vaan ja sitten tuntui niin tyhjältä elämä ja minä petyin siihen avioliittoon, ettei se tuonutkaan sitä onnea, minkä minä luulin sen tuovan minun elämääni. Ja rupesin ajattelemaan, että viinasta pitäisi päästä jotenkin pois, mutta ei ollut voimaa siihen. Monia lupauksia tein vaimolle ja yritin, mutta jo viikon parin kuivalla kauella, niin hermot menisi palaa, että ja kiristelin hampaita kotona ja oli vaikeuksia sitten, en jaksanut olla kotonakaan ja aina oli hermot pinnalla. Tuntui, että ei voi elää ilman viinaa ja sitten sen ongelmien kautta, niin mitä se alkoholi toi, niin se toi työpaalla monia varoituksia, puhutteluja, kun pullo kaapissa ja sitten siellä hengaili humalassa. Mutta silloin minut työmaan puolesta ohjattiin hoitoon ja minä se oli kuukausi sitten selvää aikaa tuli, jolloin pystyin niin kuin ajattelemaan, että mihinkä on minun suuntani menossa ja koitin AA-liikettä. Siitä alkoi 7 kuukauden kuiva kausi, jona aikana meidän perhe-elämä kärsi eniten siitä. Mä olin aina hermona ja lapsi annoin selkään kovasti ja en kestänyt yhtään niiden temmelystä ja niin kuin lapset elää aina ja niin kuuluu elääkin. Ajattelin, että en mä jaksa elää raittiina ja viimeisiä ryhmässä käyntejä kun kävin silloin, niin oli niin tuskainen, että rupesi itkemään siellä ryhmässä, kun puheenvuoro tuli ja tuntui, että ei kerta kaikkiaan minä jaksa enää. Ja minä rukoilin siinä 7 kuukauden aikana ja koin, että Jumala on olemassa. Mutta kun ihmispelko panee paulan, niin se minunkin elämäni laittoi ja kyselin toisten mielipiteitä,
Mitä mieltä te olette, jos minä lähtisin jonkun papin juttusille tai jonkun uskovan juttusille? Ja ne sanoo siellä monet toistakymmentä vuotta olleet raittiina kaverit, jotka rauhoittavia ja muita käytti sitten. Ja sanoo, että ei se ole holistia varten, vaan juomaan jouvut. Ja minä otin kirjaimellisesti sen neuvon heiltä ja ajattelin, että kyllä minä tässä menee, että kyllä sen verran kanttia, että kyllä tämä riittää tämä homma. En minä kehenkään ota yhteyttä, vaan kyllä minä jaksan ja tuskallisemmassa kävi se ja viimein sitten ratkesi juomaan ja yritin uudestaan, niin 3 viikkoa oli pisin sitten kuivakaus enää siinä suunnilleen ja tuntui, että ei jaksa enää kerta kaikkiaan elää ilman viinaa ja tämän viinan kanssa sitten tuli ongelmia, tuli pahoinpitelyjä sitten ja käräjiä ja korvauksia sitten niistä pahoinpitelylaskuista. Jumala armossaan pelasti sitten siellä Vaajakoskella yhden kaverin ja se tuli uskoon ja en sitten ajatteli, että se on hullu ja kerta kaikkiaan se on seonnut kokonaan, että napeissaan pyöri ja Jeesusta puhuu tuolla, että höpö, nyt se viimeisen tempun teki ja minäkin naureskelin sitä siellä kapakassa ja muualla ja mutta kuitenkin sitten, kun oli hiljaa, niin mietin asiaa, että täytyy olla ihmeellinen muutos ja monesti ajattelin, että mun tekisi mieli mennä juttelemaan, mutta ihmispelko ja moni tämmöinen este niin oli kova ja ajattelin, että jos joku näkee, että mä sen uskovaisen kanssa juttelen, niin sanot, että sä oot lälläri ukoksi tullut ja ei muuta kuin kovaa linjaa veää. Mutta sitten sinä kesänä 83, niin silloin kevät kesää se oli, kun juomareissulta taas tulin ja siinä vaiheessa vaimo haki minusta eroa ja työmaalla olin saanut jo semmoisia ukaasia, että lähtö on niinku kohta edessä ja tuntui toivottomalta elämä. Ja silloin juomareissulla pari päivää juotua, niin siinä sitten yhden kaverin kanssa, niin näin tämän Matin autollaan olevan siellä ja pyydettiin häneltä kyytiä Jyväskylään, että saadaan lisää hommata viinaa sieltä ja pimeistä hakee muutama pullo ja jatkaa juomista. Hän kertoi tuossa autossa minulle Jeesuksesta ja minä muistan, kun mä katsoin hänen silmiinsä ja minä näin siellä, ettei se ole hullun silmät, vaan niissä oli semmoinen ihmeellinen lepo ja rauha sillä silmien takana ja tunsin tämä ystävä, joka oli 15 vuotta käyttänyt rauhoittavia unilääkkeitä, oli väkivaltainen kuin minäkin ja silloin minä ajattelin, että tuossa voi olla ratkaisu minua vastaan. Ja mä koin, että tässä on ratkaisu. Se oli Jumalan puhetta. Minä niin kuin koin, että tämä on ratkaisu minua varten. Mutta join sinä kesänä enemmän kuin koskaan aikaisemmin ja hermot meni siihen tilaan, että joudun turvautumaan lääkäriin ja lääkkeitä syömään rauhoittavia ja antapusta vetelee. Ja mitä mä muistan sen lääkärin vastaanotolla, niin minä itkin vaan. Mä olin niin loppu jo, että mä jaksanut kun itkee. Tuntuu, että mä voiko päättää päiväni, että ei tästä elämästä tule kerta kaikkiaan mitään. Kävin samana päivänä 2 kertaa silloin juttelee lääkäri, soit, että mä en jaksa enää. Hän antoi kovempia lääkkeitä ja oli vaikeita aikaa. Monesti tuli mieleen tämä Matti veli, ainoa uskovainen, joka mä tunsin. Mutta vielä kävin kaikki A-kaverit läpi ja ne sanoi, että tulee ryhmään perjantaina, tulee ryhmään. 2 vuotta tulla puhua ja mä olin väsynyt puhumiseen. Ei jaksanut enää puhuakaan. Ajattelin, että kun se löytyisi rauha jostain. Syksyllä torstai-iltana kävelin sitten pillereissä Tamatin luokse. Seisun siinä pihassa ja vejän piippua ja mä en voinut puhuakaan mitään oikein. Hän näki mun tilaa ja sanoi, että Jeesus voi ottaa. Sanoi, että rukoillaan sun puolestasi. Sellaisen pieneen saunan kamarin polavistuttiin sohvalla illalla. Siinä painun päällä rukoukseen. Ajattelin, että mitä silloin väliä enää, että sanoko ihmiset mitä vaan, jos mä löydän rauhaa. Sanokoon, miksikä vaan, menköön maine, menköön kaikki. Mä kokeilin. Tuona iltana Jeesus tuli minun elämään. Ihmeellinen rauha ja lepo tuli mun sisimpään. Sain jättää samana päivänä lääkkeet.
Kiitos Jumalalle. Hän vapautti ja sain kokea ihmeellistä rakkautta, mitä en ole milloinkaan kokenut elämässä. Sain laskea käteeni ja nyrkkini, ei tarvinnut ketään enää lyyä sen jälkeen. Vanhojen vihamiesten kanssa sai sopia ja kertoa Jeesuksesta ja ihmeellistä voimaa hän on antanut joka päivä. Tupakasta vapautui kohta sen jälkeen ja sain käydä uskovien kasteelle ja Jumala täytti rakkaudella ja pyhällä hengellään minut ja mä saan olla vapaa. Avioliittoni eheytyi vaimon kanssa ja me rakastamme enemmän kuin koskaan aikaisemmin. Asun lapsiensa. Mennä pyhäkoulun leireille ja ei tarvii enää isää ukkoon katsella humalassa puukon kanssa heiluen kotona. Se on valtavaa, mitä Jeesus on tehnyt. Ja minä itteeni olen voinut muuttaa. Jeesus on muuttanut. Ja hän antaa rakkautta ja me saamme kertoa monille ihmisille Jeesuksesta ja Vaajakoskellakin. Ja Jumala voi sinut pelastaa tänäkin iltana. Katko sinun elämäsi kahleet ja antaa todellisen rauhan ja levon elämässäni. Se ei ole ollut hetken huumaa, vaan 4 vuotta on kohta aikaa siitä, kun Jeesus on tullut elämään. Ja hän on joka päivä antanut voimaa. Hän on varjellut, ei ole tarvinnut ryyppyä ottaa, ei tupakkaa tarvinnut vetää. Ja on ihmeellistä elää tätä elämää. Tämä on elämisen arvoista. Viimeinkin saa elää todella vapaana ihmisenä. Kiitos Jumala. Amen.